Me pelaamme Oregon Trailia, ei siis Oregon Trailia, se on eri peli, joskin tämä vahvasti viittaa. Ja on sitten, tiedätkö Oregon Trailin? No en, tämä on hauska viittaa se on siis. Se on siis proffa. Sano moi. Moi. Oregon Trail on siis legendaarinen jenkiläinen opetuspeli, missä käydään, niin kuin, ollaan uudisraivaajia ja mennään itärannikolta länsirannikolle. Tässä on sen sijaan zombeja. No koska melkein kai, sama asia. Koska totta kai zombeja. Katsotaan, mitä Option sit sanoo. Mä oon erittäin kova zombiystävä, mutta mullakin alkaa pikkuhiljaa tulla zombit, joka tuutisi tulos. Joo, täytyy olla nykyisin aika kova. Tää on tullut vuonna 2013, joten näille tää on vielä. Otetaan kampanja. Mä rikastin tämän musiikkeihin. Vaikka otetaan tässä nyt aika minimaalistiset, mutta normaali. Tan, ta, ta, tan, ta, tan. Click on the enemy and draw a line towards yourself to shoot. Onko tässä oikeasti tämmöiset musiikit pelissäkin? Tää on se peli. Eikö tää joku tutoriali? No on tää tutoriaalikin joo, mutta niin, mutta siis oho, loppu. Tuolla tulee tyyppi, joka pelastaa. Ihanat pinkit noi aivot. Well then, it looks like I just saved your bacon. Katsopas. Näyttää siltä, että pelastin juuri baconisi. Tämä on siis tyyppi, joka tota noin on zombie-apokalypsin veteraani Clements, joka oli pappi, mutta nykyään ei enää tarvita pappeja. Mikä on meidän nimi? Minun nimeni on Pii. Ja sitten me annetaan neljälle meidän ryhmästä myös nimi. Seuraava on tietysti Proffa, koska tää on hassua, jos laittaa kaikkia tuttuja nimiä. Joo. Se on tietysti Pörni, mutta tää ei ota öötä, niin se on Porni, koska se on hassua. Itseasiassa Pörni on kertonut, että se joutuu usein spämmifiltereihin. Voin kuvitella. Sitten Erkka. Kuka muu? Pistetään Juha. Kuka Juha? Sitä saadaan miettiä. Okei, Juhia on niin mitään useampia. Niin totta. Podcasteissa. No mutta kato, me voidaan olla yhteisöllisiä ja antaa kaikki. Onko nämä nimet oikein? En minä tiedä. Ne on koskaan kertonut mulle, onko niiden oikeita nimi. Kyllä. On mahdollisuuksia, että jos on bla bla bla. Just vast or arrow keys to move. Sitten mennään hakemaan ne kaverit. Toi ei näytä ihan minulta, mutta harvempi näyttää. Retro Zombie Survival Game! Kyllä. Okei, meillä on tarpeeksi bensaa ja ruokaa, että päästään sinne. Ja tää on tää pelin pääsisältö. Meillä on healthit tyypeille, sitten on autolle, ja nyt Clementsillä on käsirikki. Rekyli vissiin hajottis. En tiedä mikä on. Sit sillä on silloin, mikä itse asiassa on dysenteri suomeksi? Se on Oregon Trailissa on just se, että niillä on aina dysenteri ja sit kaikki kuolee dysenteriin. Mä oon kyllä joskus kattonut sen, se on siis puutostauti. Mut katsotaas nyt mikä se on. Että ei olla noloja. Tai no, nolompia. Dysentery. Reading another language. Tää on aina hyvä. Jos ei löydä, tiedä jotain, niin menee englanninkielisessä Wikipediassa ja sitten menee siitä suomenkieliseen artikkeliin. Punatauti. Punatauti eli dysenteria. Eli sillä on dysenteria. On yleisnimistö suolistotulehduksille, joille ovat ominaisia veriset ulosteet. Noniin. How nice! Joo-ho. Ja tämähän oli Director's Cut.
Joo, tää alun perin oli Flashin pohjainen nettipeli, ja sit myöhemmin taas tuli tämmönen. Tää on kaikille alustoille. Sen jälkeen, ennen tätä, niin siitä tuli vielä Facebook-appi. Joo, sitten nyt meillä loppu bensa ja Clementsia puri zombi. Oh, crap! Ja loppu bensa. No niin, se oli siinä. Ja, mutta me päästiin DC. Okei, sitten radiosta tulee. Repeat, all survivors who still remain in Washington DC, the government has declared a class 3 biohazard in the area. They will be commencing a nuclear strike within a few short hours. Get out while you can. The city is lost. Eli jos ei häivy pian, niin meidät pistetään pakettiin ydinpomeella. Se on aina kohteliasta. Clements sitten taas toteaa, että hän ei halua tulla zombiksi, joten meidän täytyy ampua se. Noniin. Aha. Ensin kerätään resursseja. Ainakin jonkin verran polttoainetta. Nämäkin tulee yleensä tarpeen, mutta myös rahaa. Pistetään kaikki jakaksi, riittääks meillä? Ei. Noita ei tarvi ihan niin paljon. Joten... Ja en mä nyt aio niin paljon ampuakaan. Sovitaan näin. Ok. Ja nyt kaverit liittyy. Toi on ihan paras. Ettehän tee enää mitään. Niin. Siis toi, onko se krikettimailla ne kaveri? Toi on selkeästi minä, sitten... Ja mutta toi on Shaun of the Deadistä. Niin, mutta toi on selkeästi minä. Tuossa on Pörni, Erkka, Proffa ja toi Juha. Yeah. Se ei näytä kauheasti Juhalta, mutta me ei kerrottu mikä Juha se on. Mikä mulla on aseena? Toi on joku ase. Kun se on kiera. Sitä on käytetty liikaa lyömäasena. Niin, se että se on. No niin, nyt se sanoo, että tää on purtu, sille ei voi enää tehdä mitään meiltä tuompossa. Näin täällä tehdään papeille, jumalauta. Sitten. 230 mailia seuraavaan. Pittsburgh. Hauta. Okei, halutaanko me katsoa? Nämä on siis ihmistä, jotka on pelannut tätä ja kuollut. Niin ne on jättänyt näitä. Tässä on tämmönen puolisosiaalinen. Katsotaan, mitä täällä lukee. S. Tenningston forgot to double tap. R.I.P. Okei. Aha. Jumaliste, sieltä tuli zombi. Nyt joudutaan tappelemaan. No, se ei ollut kauheampaa. Mutta niin, retrohenkinen. Kyllä. Zombi-juttu, joka siis viittaa siihen Oregon Trailiin. Mä oon kerran pelannut Oregon Trailin, se on paljon helpompi. Nyt kaikki muut, ne menetti vähän healthia, en tiedä miksi. Station Wagon menettää koko ajan, koska... Eikö meillä tarpeeksi ruokaa vai mikä on? Kyllä meillä on ruokaakin, en tiedä mikä. You found an abandoned car, but there was nothing to be scavenged. Okei. Okay. Eli tää julkaistiin vuonna 2012, ja se myös julkaistiin samaan aikaan, tai vähän sen jälkeen, samassa kuussa, niin Steam Greenlightsina. Ja sattua tarpeeksi tukea, niin siitä tultiin Steamillä sitten Windowsille ja Macille ja Linuxille. Joo, alun perin se oli Flash, oli 2010. Okei. Okay. Flash-versio. Niin joo, 2010 ja sen jälkeen sitten oikeastaan kaikille muulle. Nyt kun me ollaan kaupungeissa, niin me voidaan ostaa, myydä, etsiä jotain duunia. Etti duuni. Sitten meillä on, me saadaan tältä katsoa. Etti duuni! Etti duuni! Joo. Älä syyllistä. Nyt on kesäaika, nyt on hankala löytyä. Nämä on dangerous suicide, en lähde. Suuri osa, tai yksi suurimmista jakelupisteistä on ollut mitään tämän pelin kanssa, niin Humble Bundle. Ja iOS. You must cross a horde of zombies in order to continue on the road. The horde is in front of you and is currently large in size and appear to be ravenous. Eli siis hyvin nälkäisiä zombeja. Eli nyt täytyy keksiä, mitä tehdään. Odotetaan ja katsotaan, että häippääseekö ne.
ruvetaan ammuskelemaan ja mennään, vai yritetäänkö, yritetäänkö hiipiä niiden huomaamatta. Ne on Ravenous ja se on iso, eli mä luulen, että kumpikaan näistä ei toimi. Hiipiminen tai, mä sanoisin, että odotetaan hetki. No joo. Jos ne rauhoittuu. Samalla kun me odotettiin, niin noi sai paremmin levättyä. Nyt ne on massiivinen, mutta ne on enää vaan agitated. Joo. Pitäisikö meidän nyt hiipiin? Kokeillaan hiipiin. Tää taide on tosi... Mä en ymmärrä, miksi jengi puhuu jostain GTA V:n grafiikoista kuin tämä. You successfully snuck through the horde. Woohoo! 200 mailia ostoskeskukseen. Täytyy seurata meidän ruoan kulutusta. Se on, ja tietysti polttoaine. Profa sits too hard and one tire and ruins it. Sä istuit liian kovaa pyörän päällä, niin se meni rikki. Oh. Jumalauta. Laihduta. Älä säkin siitä päivittele. No, Profa kyllä ei näytä oikeasti niin isolta, että se pystyisi rikkomaan renkaan. Ne on joskus vähän... Nyt polttoainetankki lensi autosta ja se kaatui. Jota me menetettiin polttoainetta. No, onneksi me tullaan ostoskeskukseen. Me voidaan ostaa kaikkea. Yeah. Hei, me saatiin 5 polttoainetankkia... jonkun ruumiista. Ja sit ollaan. Täällähän on varsin vilkasta. Taidon levätään hetki, kun kaikilla mulla, paitsi mulla on vähän healthi maassa. Ja tää Director's Cuttihan rahoitettiin Kickstarterina. Okei. Okay. Joo. Ja tämä on varsin varhainen sellainen. Joo, ja palautteiden ja tämmöisten niin kuin pohjalta sitä sitten duunattiin. Luulen, että katsotaan, onko täällä hyviä duuneja. Difficulty normal. En mä taida sitten saamaan 2 polttoainetta. Meillä on aika hyvin polttoainetta, kun me löydettiin sitä justiinsa. Mutta autoa voisi vähän korjailla. Tämä on 3 scrappia, meillä on 10, niin... Tässä on aika paljon erilaisia muutoksia tehty niin kuin siihen alkuperäiseen 2010 flash-peliin. Tempting repairs... ei onnistunut. Kokeillaan uudestaan. Pistetään 4 scrappia. Tempting repairs... Onnistu! Noniin, hyvä. Se oli varmaan mun vika, että se meni pieleen ensin, kun en mä osaa. Trade, katsotaan mitä meille tarjotaan. No, ei täällä ole ketään. No, mennään eteenpäin. 142 mailia Indianapolikseen. Ruokaa täytyy pitää. Ja koska tahansa voi pysähtyä. Niin sit voi etsiä asioita, jos loppuu kesken. Jaha. 100. Hei, me löydettiin 49 panosta ruumiista. Ja sit tultiin Indianapolikseen. No niin, tällainen tää peli on, kunnes me päästään länsirannikolle turvapaikkaan. Sit meidän täytyy siellä vielä käydä tappelu. Katsotaan, päästäänkö sinne asti. Koska tää on medium. Mä oon sillä helpoimmalla, mä oon päässyt tän kerran läpi. Okei, tässä on aika vähän sitä taistelua. Näet vielä. Okei. No ainakin tähän mennessä. Tähän mennessä, mutta tää on vasta alussa. Mut kun sä sanoit, että on tällaista loppuun asti. Niin, siis periaatteessa, että me kuljetaan ja sit tulee kaikkea randomia vastaan. Mut niin. Mitä sä oot pelannut viime aikoina? Oikeastaan samalla linjalla, mitä
viime kerrankin jälkeen. Hakannut PS Vita. Nyt mä oon tappanut alieneita vaan siihen. Mä innostuin Assujen jälkeen. Mä asensin mun lentosimulaattorin takaisin ja laitoin mun ton lentojoystickin toimintaan. Siinä meni taas pari päivää, että mä sain säädettyä sen mieluisekseni, siis sen simulaattorin. Paljon lisäosia ja grafiikkaparannuksia, koska se on kohta 10 vuotta vanha se Flight Simulator X. Mutta se on edelleen sä oot sit lennellyt paljonkin. Joo. En mä nyt oo vielä kauheasti, koska mä vasta asensin sen, mutta... Mitä sä selaat? Mitä mä oon pelannut? Levätään. Meillä on aika vähän ruokaa. Mennään metsästään ruokaa. Vai pystyykö täällä metsästään? Ei kun vaan tota... Niin ja tos on meidän reitti. No. Ton verran ollaan menty ja tuolla on meidän määränpää. Nää on kaikki välieteppäjä. Oh yeah. Joo siis mä oon pelannut Resistancea. Se on se aika moniosainen pelisarja rekkarilla. Ja Oi, meidän perällä lähti hirvittävä läjä. Jombeja. Ei kun moottoripyörä. Minkä toi olisi tietty voinut hyvä lukea. Moottoripyörä huligaan. Ei kun, mitä nää on? Hei, tätä mä en ole nähnytkään. Ne on kyllä hirviä. Zombihirviä. Kato, tää on tullut jossain päivityksessä. En mä oo tällaista koskaan nähnyt. Mä en edes tiedä mitä mun pitäisi tehdä, koska mä luulin, että olisi tullut. Pitää niitä. Okei, ehkä mun pitää väistellä niitä, koska... Siis mä luulin, että tässä ei ole lähes ollenkaan tätä niin sanottua pelaamista. On. Mä liikkaan näistä musiikeista. Mä en tiedä, onko tää... Boss fight! Mä en lukenut sitä, koska mä ajattelin, että tää on se vanha tuttu moottoripyöräjengi. No, you survived the attack, eli tehtiin oikein, koska niitä moottoripyöriä täytyy runtata pois tieltä, niin mä en. Okei. Oisit se varmaan voinut noitakin runtata. En mä tiedä yhtään. Et sä et kokeillutkaan. No niin, koska mä en halunnut hirvikolaria. No se on kyllä hyvä. Mut niin, Resistance on moniosainen Pleikan sarja ollut, jota mä nyt kokeilin PS Vitalla. Ja siinä on vähän sama juttu, mistä mä aikaisemmin puhuin tuossa Unchartedin kohdalla, niin... Että siinä yhdistellään sitä kosketusnäyttöä. You are out of food. Täytyy pysähtyä ja mennä metsästään ruokaa. No. Se on mun mielestä aika kiva, kun siinä on tosiaan niin monta eri... Niin kuin, siinä on niitä kaikkia antureita ja sun muita, niin niitä sitten käytetään kaikkia vähän eri tilanteissa. Tykkäsin! Joo. Tossa ei ole vielä ainakaan... voinut tähdätä niinku ohjainta heiluttelemalla, mutta... Tää ei oo realistinen, tässä ei... Ne ei kuole vaan pääosumastaan. Hei, sieltä tulee jalata. Oi, nyt! Nyt sattuu. Ei sattu. Mä ylemmäs. Jaha. Oh yeah. You found 0 pounds of food. Se ei sujunut. Täytyy mennä uudestaan. Niin sun olisi varmaan pitänyt koittaa kerätä jotain samaa. Mä keräsinkin. Keräsit vai? Sen verran kuin. Mutta et mitä löytänyt? Löysin. 30 scrap. Tommosen mä keräsin aikaisemminkin. No nyt me ollaan löydetty ruokaakin. Aha, you're attacked by a zombie. And have been injured, voi perhana. Mut mä toin kuitenkin kunnolla... No mut kun sä kuolet, niin sit mä voin jatkaa. En mä mitään kuole. Kuolet kumminkin. Ei mut mennyt kuin vähän sen halttia. Levätään pari tuntia, niin se on siinä se
Nyt on kuule iso uutista tarjolla. No? Joitain päiviä sitten, no vajaa viikko sitten, niin tuli uutista siitä, että sä pääset, jos sä maksat tosta PS Plusasta, niin sä pääset vaikuttaa siihen, mitä pelejä seuraavaksi tulee niin kuin ilmaispeleiksi. Okei. Okay. Ja se on niinku... Profa throws one battery at a zombie. Jumalauta! Älä riko meidän kamoja. Miksi musta on tehty tää sössiä? No kun sä oot tommonen. No niin justiis. Niin sä pääset, siinä annetaan muutama pelivaihtoehto ja sitten sun pitää sä saat äänestää ja sitten se äänestetty peli menee seuraavaksi ilmaisjakoon. No sehän on ihan hyvä. On. Siis musta on erittäin hyvä. Kolme nimikettä aina tarjolla. Me löydettiin paljon skräppiä, että mä käytän sitä nyt oikein kuulemma. Käytä ihmisiä. Seuraava kuukausi ilmaispeliä. Ootko äänestänyt? Ei se ole vissiin vielä. Ensimmäinen äänestys käynnistyy tänään. Okei. Okay. Mitäs siellä siis on tarjolla? Ei tänään. Niin luki uutisessa. Tää. Se. Eli se on jo alkanut. Failed. Ja päättyy 24. lokakuuta. Tällä kertaa tarjolla Armello, Zombie Vikings, Glove Home. Vissiin ei mikään Glove Home. Glove Home. Grow Home. Oho, katos niin olikin. Mennä kohan peli se on. Tiedätkö? A stranger is willing to trade one of their tire for 48 of your food. Yes, we will do that. Ai hitto, nyt meillä on tosi vähän ruokaa. Mä luulin, että meillä oli enemmän. Ostetaan lisää. Let's buy food. Joku Ubisoftin olisi tullut varmaan halvemmaksi ostaa suoraan se renka. Eikö teillä täällä ollut renkaita? Noniin. Kaikki päättyy onnellisesti. Talk to stranger. I ran into this giant zombified bear thing. I kept shooting at it, but I couldn't slow it down. I couldn't die. I was lucky to get out of there alive. Se oli hyvin valaiseva. Noniin. Jatketaan matkaa. Noniin, nyt tulee. A bike gang follows you out of the settlement. Nyt tapellaan. Oh yeah, tätä mä odottan. Noniin, sieltä tulee. Sen pääsee rinnalle, niin ne yrittää ampua. Mä en vissi ole tyytyväinen näihin peliääniin, kun mä koitan lisää niitä koko itse. Ilmeisesti. Mä en ymmärrä, miten kukaan ei voisi olla täysin tyytyväinen tämän peliääniin. No mä oikeesti tykkään niistä, mutta onhan nää. Musta on varsinkin hieno sää. Hei, se meinas ampua sua tai jotain. Joo, ne yrittää, sit kun ne pääsee rinnalle. Toikin paljon. Ei ehti. Ei kerennä. Toi ehti. Ei kerennä. Se kerkes. Noikin kerkes. Miks mä selostan, kun kattojat näkee kumminkin itessä? Koska se on tää idea, että me puhutaan päälle. Se on erittäin hyvin huono. You survived the attack, mutta meidän station wagon on kyllä taas pahassa kunnossa. Pysähdytään kohta, koitetaan korjat. Erkka has dysentery! Jumalauta, Erkka, mitä sä söit? Pysähdytään. Erkka jumaliste. Meillä on nää 15 scrappia, kokeillaan tuo 6. No Erkka ei olekaan tehnyt mitään hyödyllistä koko aikaa. No toisen tää onnistui. Se oli varmaan Erkan ansiosta. Onko se tutustunut miten paljon tuohon EASS-palveluun? EASS? Niin. Mä tiedän, että semmonen on. Koska ne harkitsee tuovansa toi Xbox 360 pelit sinne myös. Mikä siis on EASS? There no, is Tombstone. Siis yes. Se on tämmönen kuukausimaksullinen, että sä maksat kuukaudessa ja voit pelata
tiettyjä pelejä. Okei. Okay. No I'm fine. I'll catch up. Taas sieltä tulee zombi. Miksi ne hautaa niitä, jos... Jo EA on... Se on... Ne on perseillyt niiden digijutut niin pahasti, että ei ole kauheasti tullut EA:ta. On mulla Originissa muutama peli, mutta... Niin, mutta siis onhan näitä muitakin. Siis näitä, että sä maksat kuukausimaksua. On, mutta siis... niin kuin Netflix, mutta pelien Netflix. Joo, joo, mutta... Mutta se on kuitenkin sellainen, että sä lataat sen pelin, eikä semmoinen striimaava. No... Toivottavasti. Niin. Koska ne on ihan paskoja, ne striimaavat. Erkka no longer has dysentery. Onko se kokeillut semmoista? En oo, mutta siis onhan se nyt selväkin, että se ei toimi kunnolla. No joo, mutta siis... Ja siis se... ne, jotka on kaikki, jotka on kokeillut, okay. sanovat, että ei se toimi. Koska eikö siinä kumminkin niin kuin pohjiltaan pointtina ollut se, että sit raudasta riippumatta voisi pelata? Joo, ja esimerkiksi tällaista peliä voi pelata kyllä, mutta ajattelin, niin. jos sä pelaat vaikka GTA Vitosta ja niin, sulla on semmoinen 2 sekunnin viive sun napinpainulluksesta siihen, kun jotain tapahtuu. No joo. Tai vaikka ei olisi niinkään paha. Mutta eikö kumminkin... Niin, no mulla ei ole henkkohtaista kokemusta olla... Zombie activity on low, joten... Joo, ei mullakaan, mutta siis se on niinku, ei tämä voi toimia. Sitten joku on jättänyt lompakon talteen. Me pitää joskus, ei mutta sitä me ei pystytä striimaamaan. Tai mitä? Siis niinku, pystytäänkö me? Mitä? No testata sitä. Mä en tiedä, toimii se Suomessa. Niin, mutta joku näistä. Vai accessia? Niin, jotain näistä. Niin, no kyllä me jotain voidaan kokeilla. Niin, mutta voitaisiin tehdä jakso siitä. Niin, kyllä. Tödi! Mut... Mä vaan meinaan, että pystytkö sä... Joo, ei mitään. Mut hei, kerropa nyt jotain SMBltä. Milloin se oli? SMBltä oli viikko sitten. Niin oli. Me ollaan tehty jaksoa. Joo. Löysin 40 osu foodia ja 20 dollaria. Kaikki, jotka seuraa tätä uskonnollisesti, tätä sarjani, ovat tietysti nähneet minun videon, jonka tein sieltä, missä oli arcade-pelejä. Lentosimulaattori. Siitä lentosimulaattorista mä innostuin asentaa itselleen taas lentosimulaattorin. Oletko katsonut? Itse asiassa jäi tota kirjalla katsomatta. Siellä oli retropelejä. Siellä oli ehdotitkin, että jos sulta olisi vaihdettu äkkiä siihen peliin, niin siellä se voittaja, joka voitti sen demokompon, niin se on nyt ollut ihan suosittu. Mutta ei nyt tähän hätään. Ehkä sitä katsotaan just ensi viikolla. Jossain vaiheessa täytyy Flight Simulatoria, koska se on tällä hetkellä minulla kovassa innossa. Löytyy 100 ruokaa ja 55 dollaria. Se oli aika hyvin. Hyvä löytö. Kyllä. Mä en ryypättävä. Kunnossa on. Jatketaan matkaa. Se on aika pornon kuulosta nauhalla. Proffa siis joi vettä. Mut ei, se oli ihan... Mä oon puhunut niin monessa paikassa jo assyistä, että mä en oikein osaa puhua niistä enää. Perus hauska meno. Hei, yksi juttu, josta mä en oo sen enempää tutustunut, mut mä olin kyllä hiukkasen innostunut, koska mä oon nyt varmaan kattojat on kuullut, että on sitä PS Vitaa käsitellyt aika paljon, niin nuo käsikonsolit on aika kivoja omasta mielestäni, niin Steam Machine käsikonsoli tulossa. Joo. Onko se käsikonsoli? Joo. Smash Zero. Okei. Eihän niiltä vielä tullut edes sitä perus. Joo. Olisivat ensin hoitaneet sen... Kato, mitä turhaa. Siis tää on niinku melkein puhas kopio siitä Steam Machinein siitä ohjaimesta. Aina vaan, että siihen on lyöty 5-tuumainen näyttö keskellä. Toi musta aina vähän epäilyttävää, kun tehdään kehittynyt versio laitteesta, jota ei oo vielä edes julkaistu, mutta... Onko kukaan oikeasti kiinnostunut Steam Machineista? No en ainakaan niillä hinnoilla, mitä ne on. Kun siis mä oon ollut... kattonut niitä hintoja, koska mua kiinnostaa se, niin
paljon. No siis kaikki mitä mä oon nähnyt, niin ne on ymmärtääkseni ollut lähempänä tonnia tai reilusti yli tonnia. Ja siis niin kuin sillä, sillä hinnalla saa... No nimenomaan! Tosi hyvän pelipäisen. Miksi sä ostat niin kuin Steam Machinein, joka... En mä tiedä, onko se kuinka rajoitettu se on kaikille muulle kuin Steamin pelaamiselle. Nyt kaikki on terveet. Niin, siis... Ja, no, tää mun huima pelikone... Kattokaa nyt, mitä grafiikkaa se pyörittää, niin tää maksaa tonnin. Mm. Siellä voi tehdä paljon muutakin, muun muassa tällaisia tyhmiä videoita. Siis kun mä... No... Joo, en ole hirveästi niistä lukenut, mutta ymmärtääkseni siis niillä tehdään muutakin. Tai voi tehdä muutakin, kun pelata vaan. Mutta en mä kyllä ole niinku, koska en mä ole ymmärtänyt, että mikä niissä on niinku se pointti. Miksi ne on niin kalliita ja onks ne jotenkin parempia sitten pelaamiselle? Niin, no konsolithan on, muutkin on niinku... Niin, kun ei tehonsa nähden ja monikäyttöisyyteen nähden hän se on, ne on huomattavasti kalliimpia kuin PC-koneet. Mikä on sinänsä, koska yleensä sanotaan, tai perinteisesti hän on sanottu, että konsolipelaaminen on halvempaa, mutta ei se ole. Varsinkin jos vertaa niin pelien hintaa. Niin. No joo. Stop siis, suddenly to avoid hitting zombies and everyone gets whiplash. No kiva. Okei, sä et konsolilla pääse samoihin niin kuin... grafiikoihin, mitä sä pääset tietokoneella, mutta kumminkin niitä uusimpia pelejä sä pääset pelaamaan heti konsolilla. Niin, mä pääsen tällä koneellakin. Et pääsetkö uusimpia pelejä? Pääsen. Täysillä grafiikalla. Häistä paska. En mä just nyt. Mikä on hyvä, mä siivosin täällä. Noni. Niin kun sä tulit. Mä löysin mufleri, mikä on hyvä, koska me äsken jouduttiin käyttämään meidän ainoa mufleri. Joo, siis tämä käsikonsoli oli alun perin tehtiin nimellä Steam Boy. Ja nykyään se sitten virallistu Smash Zerox. 5-tuuman näyttö ja se on varustettu AMD G-sarjan Steppe Eagle-järjestelmäpiirillä. Sisältää Jaguar-prosessoriytimiä ja GCN-arkkitehtuuriin perustuvan grafiikkaohjaimen. 4 gigaa muistia ja 32 gigaa tallennusmuistia. Voi laajentaa SSD-kortin. Tämä on jo toka kerta peräkkäin, kun me puhutaan jostain pelihärppelistä, jota kukaan ei halua. Mä haluun tän! Miksi sä haluut sen? Meni joku sä pelaat käsikonsoleilla koko ajan. Ja oi! Se on vielä ennakkotilattavissa tulee ennakkotilattavaksi 10. marraskuuta $300 hintaan. Joka on siis sinänsä uudesta $300 uudesta käsikonsolista, niin... Mutta mitä se maksaa täällä? Saako sitä edes täällä? Niin. Se on aina näissä se. Että... Ah! 300 plus alvit plus tullit. Niin, totta. Hetkinen. USB on the go. Mä nyt... USB OTG eli on the go on se, että sä pystyt kääntämään USB-portin suunnan. Mulla on semmonen adapteri kans. Okei. Okay. Et siis vaikka puhelimessa tai tabletissa, jossa periaatteessa on vaan tällainen ulospäin tuleva... Tai siis tukeehan se silloin, pakostihan se tukeekin sitä, että se toimii myös toisen suuntaan, koska et sä pysty, pysty feikkaamaan sitä mitenkään. Mutta siis se on semmonen adapteri, joka... Tai sitten suunniteltu, että Sä voit laittaa vaikka USB-tikun kiinni tablettiin tai... No sitä voi laajentaa sitä tilaa sillä niin. Kumminkin. Okei. Okay. Tää ei olisi HD. Niin se on näppärä. No, mutta se on näppärä, että on tällainen käsikonsoli ja sitten siinä on USB-tikkukin. Tai kovalevy. Joo. Semmoinen 3 teran kovalevy. Joo. Mutta siis ei, se, jos se on 5-tuuman näyttö, niin tarviiko sen olla täys HD? Se on suunnilleen saman kokoinen kuin puhelimet. Joo, mutta kyllä siinä huomaa HD ja Full HD-ero. Eiku siis HD Ready ja Full HD-ero. Mut niin siinä on HD Ready. Ja laite tukee HDMI-ulostulo. Siinä on Wi-Fi ja Bluetooth. Ja Pro-versiossa on 4G LTE-tuki. Sitten tässä
vielä mainostetaan, että se käyttää tosiaan... Niin, joo, siis mun mielestä ne oli ne Steam-konsolit, niin tota, ne käytti Steam OS, mutta mä en tiedä käyttiinkö ne niinku sitä... Steam OS niinku perustui mun mielestä Linuxiin. Että ne on periaatteessa Linux-tietokoneita. Tota, joo, kyllä. Eli tota... Paitsi että... Olisiko ollut sillain, että niissä on kumminkin parempi pelituki? Siis että niissä toimii sitten tyyliin kaikki Steamin pelit. Mä en oo itse asiassa ihan googletappa, koska... Joo, koska se, jos siinä toimii kaikki Steamin pelit, niin sit se on jo niinku... Niin, mutta sit jos ne toimii, niin toimii... Niiden on pakko toimia Vinen kautta. Tai jonkun vastaavan. Mikä ei oo yhtä hyvä. Ei oo. Luultavasti siihen tulee... Siihen tulee niinku Linux-tuki, tai sinne niille tulee ihan oma tuki, että sulla on erikseen SteamOS-pelit. Mut joo, tää on SteamOS-käyttöjärjestelmää pyörittävä laite, ja tota Half-Life 2, Civilization 5, Dota 2, Tropico 5, Bioshock Infinity. Bioshock, okei. Okay. Ja no ei, City Skylines. Okei, okay, noista... Musta ainakaan Bioshock ei oo Linux. Linuxilla tuettu peli, ainakaan vielä tietysti. Joo. No, eihän tääkään ole vielä markkinoilla tää. Niin, laite. Ja siis ja se monet pelithän tuli Linux yhteensopivaksi silloin. Silloin kun ne aloitti sen Linux yhteensopivuuden tai tuli Linux versio Steamista. Erkalla on taas Dysenter. Jumalauta, Erkka. Se paskoo verta, minkä kerkee. Eikä se ole... Oliko se Erkalla jo kerran? Oli. Ja mä luulin, että se oli silloin... Älä juo keltaista vettä, niin ei tule tauteja. No itse asiassa keltaisen veden kautta ei tule tauteja, mutta... Sitten mun... Koska mä oon se johtajahahmo, niin mulla ei mee ajan myötä healthia, mutta ei se myöskään... regeneroidu, joten meillä on aika hyvin medikittejä, joten käytetään muhun yksi ja Erkkaan yksi. Noin muut hoituu lepäämällä, mitkä se on meidän... Meillä on ihan hyvin supplyta, joten jatketaan matkaa. Ja? We must cross a horde of zombies! Whoa. Small ja Ravenous. Hire mercenaries to escort you. Olikohan se maksaa? Maksaa 50. Meidän täytyy odottaa 4 tuntia, hei sitten. Mitäs tehdään? Pieni jengi, mutta ne on tosi vihasi. Mä ehkä odottaisin. No kun niitä on vähän, niin eikö me voitais hiipi? Hiipi. Ei toi näytä kovin pieneltä. Se on aina sama. Wuhuu! Video. Hyvin sujuu taas. Joo. Kaikki Steam-mäsinit käyttää Steam OS. Ja jokaisen mukana tulee Steam-ohjain. Mut muuten ne on ihan uniikkeja ne laitteet. Joo. Jokainen valmistaja on päättänyt optimoida käyttäjän tarpeet omilla tavoillaan, joten jokaiselle löytyy jotakin. Haetko kevyttä pelikonetta? Joka mahtuu nätisti. Ei, toi on eri juttu. Toi on se... Steam Machine. Niin, mutta noi on eri. Noi on niitä Steam-brändättyjä pelikoneita. No. Se ei ole se... Mikä? Se konsoli. Siis onko erikseen Steam Machine ja Steam Machine? No, Steam Machine ja Steam Box. Aha, sä puhut Steam Boxista. Joo. Mä puhun Machineista. Okei, no noita on, joo, Machineja on. Mut noikin on kuulemma tosi huono diili, koska... Siis nää just maksaa... Erkka pelleilee niin kahden scrapin kanssa ja pilaa. Jumalauta. Siis nää maksaa niitä reilui tonneja. Joo, noi ei oo yhtään sen arvoisia. Noin tosi... Joo, en mä Steamboxista tiedä. Jos Steambox on se niiden... Joo, mulla meni sekaisin, sori. Mut joo, siis nää maksaa ihan hunajaa ja sitten tota, ne on vielä niinku... Ei tässä lukenut enempää siitä, että voiko niitä käyttää muuhun.
kuinka hyvin muuhun kuin Steam-pelaamiseen. Niin siis mäsinejä voi kyllä, ne on ihan PC-koneita mun käsittää. Siis niin, mutta onks ne, eikö ne ole Linux-koneet? Joo, mutta kyllähän sä voit asentaa niihin, mitä sua huvittaa. Niin, mutta mikä se onko se käyttöliittymä se, niinku... Käyttöliittymä on tasan se, minkä sä laitat siihen, koska ne on PC-koneet. Niin, mutta siis... niin, onko se sitten dual boottina sitten Steam OS ja sitten vaikka Ubuntu? Varmaan, ainakin jos sen säätän. Mä en itse asiassa, ymmärtää, että mä en kauhean hyvin tiedä, koska mä en tiedä ketään, joka olisi ostanut Steam Machine. Mä en ole nähnyt edes jotain arvostelua Steam Machineista, joka kertoo ehkä siitä, kuinka kiinnostavia ne on. Sitten on, mutta nämä on, sitten on tommonen, joo. Se on niinku niin yksi yhteen se Steam-ohjain ton, katsoppa, vähän venytetty ja lyöty viiden tuuman näyttö siihen keskellä. Joo. Mut vai Steam Box? Scrappia mahtaa. Tästä on kaiken scrappia, mitä teillä on. Teillä on kaksi. Oi jees. Katsotaas mitä duumia täällä on. No, käytetään ne kaksi kräppiä, koska... Onkos muuta uutisarvoista ollut? Mä ajattelin tuota Steamboxia. Bernie has typhoid. Se on paha tauti. Ja se tarttuu helposti. Se on vähän paha. Proffa juttelee niitä näitä. Semmonen se just on. Toisaalta se on tänne ilman idea, niin se on ihan okei. Okay. Yksi juttu, onko se nyt tän kuun lopussa, niin tulee Tomb Raiderista mobiiliversio. Mistä niistä? No siis Tomb Raider vaan. Siitä sarjasta niin tulee mobiilipeli. Niin siis joku uusi peli? Joo. Joo, okay. Siis ei portti vaan, no siis portti on tullut jo. Okei. Okay. Mulla on itse asiassa se, mutta... Mä en oo oikeastaan sitä pelannut vielä kertaakaan, koska mä en ollut sata varma, onko se yhteen sopiva tommosen USB, siis Bluetooth-ohjaimen kanssa. Tietty, olisiko nyt kokeilla. Joo, koska en mä niillä näytän omilla ohjaimilla. Koska pitäis näytän omilla ohjaimilla. Pitäis varmaan niitä ampua. Ei, se riittää, kun se juokset karkkuun. Joo, ei pidä tuhlata. Mut siis tämmönen ongelmanratkontapeli. Kun siis näitähän on nyt tullut esim. Hitman Go tuli. Se oli se, mistä mä puhuin, se lautapelimainen Hitman-peli. Joo. Sitten tuli se Hitman Sniperi. Ja nyt tuli sitten Lara Croft Go. Mut joo. On itse asiassa näitä Lara Croftia on tullut, siis yksi tuli, odotas. Sehän on tulos nyt se jatko-osa sille. Joo, niin on. Ja se tulee vaan Xboxille. Xboxille 360-selle ja Oneille, ja sitten vuoden päästä vai puolen vuoden päästä se tulee sitten muille alustoille. Joo. Hyvä, kun ei sanottu mistä, mutta niin. Niin, eli näitä aikaisempia Tomb Raider-pelejä on tullut iOS:lle ja Androidille, mutta ja myös maksut, niin kuin maksullisena, ja nyt maksut, on tullut maksuttomana semmoinen kuin näitä Runner Gameja. Ja nyt tulee sitten uusi Square Enixin, eikö toi Hitmankin ole Square Enixin? Taitaa olla, joo. No ei ihmekään, että tääkin on Lara Croft Go. Niin. Sekin oli Hitman Go. Niin. Samaa sarjaa. Joo. Onkohan se Lara Croftkin sitten tommonen
tota... Joo, kyllä. Kuten suosittu Hitman Go, myös Lara Croft Go on lautapelityyppinen pulmanratkaisupeli, jossa pelihahmo pitää liikuttaa pelialustalla valmiita reittejä pitkin. Eikö sama peli, mutta eri lisenssi? Paitsi niille se ei ole edes lisenssi, koska ne omistaa sen. Jotenkin ei jakso kiinnostaa. Mut mua nyt mobiilipelaaminen ei niin innosta muutenkaan. No se ihan sama. Pelissä eteneminen perustuu pulmien ratkaisuun oikealla reittivalinnalla, niin kuin se Hitman Go. Paitsi että tässä pääsee liikkumaan myös ylös ja alas. Niin muuten, unohtuiko tuossa mainita, että mä, kun mä viimeksi ihmeteltiin sitä Ouya-ostoa ja muuta, ketkä sen ostikaan? Se oli se... Razer. Razer. Niin niillä on semmoinen vastaava niin laite, eli ne on siis viimeksi me ei... Itse kyllä me siinä lopussa sanottiin. Ai joo, okei. Okay. No joo, mutta emme... Joo. Mutta joo, mitäs muuta? No sä sanoit jo, että siitä Tomb Raiderista on tulossa myös... Niin, siitä on tulossa jatko-osa sille... Sille tota... Mulla on se versi, se eka osa. Niin on mullakin, mä en oo vielä ehtinyt pelata. No, mä en oo pelannut... kuin ihan vähän, ihan hetken. Niin se tulee ensi vuoden alussa sitten pleikkarille. Sitten Crackdown, onko sä pelannut sitä? Sitten on kolmonen nyt tulossa. En oo pelannut. Ja se on vähän samanlainen kuin siis toi Saints Row, mut ei kumminkaan sinne päinkään. Saints Row. Niin. Mut ei sinne päinkään. Siinä saat niinku tossa Crackdownissa saat niinku ymmärtääkseni, vai onko se niinku valinnanvapaus siitä, että onko sä kytät vai jotkut rikolliset. Mutta joka tapauksessa sä niinku ainakin kytillä niin kitket rikollisuutta. Pörni rikkoo kylkiluun, jumalauta Pörni. No mutta sillä ei enää typhoid. Mikäs toi typhoid fever? Se on siis, se oli se joku kuume. Se oli paha kuume, mä en muista. Hyppykuume. Ei oo hyppykuume. Joo. Mut joo, tässä Crackdownissa on se ero on ihan aikaisempi, että tässä niin kun hajoo kaikki. Ja siis kun tohon... Elikkä se on sama kuin... Se on ihan hauska peli. Sitäkin voi sitten joskus melkein pelata tässä. On toi... Sano vaan. Mikä sen pelin nimi nyt on? Mä en tiedä. Mikset? Tää olisi niin paljon helpompaa. Niin, no se mä uskon. Red Faction Guerrilla. Siinä on se pelimoottori, joka antaa rikkoa kaiken. Okei. Okay. Sitten siinä on hauska pistää. Joo, no siis tässä on sillain, että tosiaan niinku... Niinku Saint Crowssa, niin tota... Ihan törkeen korkeita pilvenpiirtejä. Niin se menee ihan paskaksi. Joo. Ja sit se on hyvä, kun siinä... Saint Crowssa ei koskaan ollut sitä. Ei, mutta siinä on niitä korkeita taloja. Niin kuvittelee, että... Sä... Siis ne suunnitteli, että siihen kolmanteen, vai oliko se neljänteen, ne suunnitteli alun perin, että siihen käytettäisiin sitä samaa pelimoottoria, koska se on sama firman peli. Okei, mut ei. Kun Saints Row. Siis... Ai on. Joo, siis toi... Crackdown. Ei, kun Red Faction. Ah. Niin, mut sit ne totesi, että se rikkoo meidän kaikki tehtävät, jos pystyy menemään mistä seinästä tahansa läpi. Joo. No siis se oli hauska näköinen, kun tota, siinä videolla, niin tota... se oli itse asiassa niinku... Gameplaytä vielä. Tai no okei, okay, traileri, mutta siinä ymmärtääkseni siinä oli ihan osia niinku gameplaystä. Niin tota, tyyppi juoksee niinku hajonneen kerrostalon Arni on pahassa kunnossa. Tota, juoksee hajonneen kerrostalon niinku tommosen pilvenpiirtäjän keskellä niinku päästä päähän ja se vajoo koko ajan siitä perästä se rakennus, kun jotkut muut mäiskii sitä menemään. Ja siinä on ihan tosi iso toi multiplayeri. Joo, niitä en oo pelannut. Mä itse asiassa, kun mä mietin tässä, että mitäs me oltais tänään pelattu tässä, niin tota... Mä katsoin, että mulla on ihan kauheasti pelejä ja monia niistä mä oon pelannut yllättävän paljonkin, enkä edes muista niitä. Hei, kerropa mulle, mitä mieltä sä oot tästä F-Secure ja mobiilipelin tekevä energiajuomayhtiö Madcrock aloittavat yhteistyö. Mitä? Madcrock oli toi... Assy. Assy iso sponsori. Tietoturvayhtiö F-Secure ja energiajuoma
energiaelmasta on tunnettu MadCrock aloittavat yhteistyön. MadCrock ottaa F-Securen VPN-ohjelmisto Freedomen osaksi uutta MadCrock-mobiilipeliä. Pörnillä on nyt jalkakin poikki. Jumaliste, Pörni! Samapa tuo. Hyvä, jos tekevät hyviä pelejä ja huonoja, jos tekevät huonoja pelejä. Sä uskentelet siinä krokotiilinä. Esteitä vältellen. Proffa kertoo joista ennen kuin zombit tuli. Kaikki on surullisia. Proffa! Perhana! Nyt ei ole aika olla surullinen. Nyt körötellään eteenpäin tiellä hyvin amerikkalaisesti. No nyt tässä se tulee. Käyttämällä yksityisyyden suojasovellusta pelaaja voi saada lisää tehoa pelissä etenemiseen. Ladatessaan Freedom-sovelluksen iOS- tai Android-laitteelle pelaaja saa suojapanssarin krokotiilille. Okay. Aika, sanoisinko aika masentavaa? Niin just. Sä oot masentava, sä olit pelissäkin masentava, nyt sä oot masentava, kun kerran tultisi. Kuvittelee, että niinku, sä koetat pönkittää tommosella halvalla paskalla pelillä sitä, että porukat hankkis sen sovelluksen. Mm-hmm. Joo, mobiilipuolella jotenkin homma on mennyt niin ankeeksi ja masentavaksi, kun niitä pelejä on yleensä, ei ole vielä yleensä kovin niin kuin mukava pelata, niin on jotenkin sillä. Sen takia mä en oikein jaksa mobiilipeliä. Joskin täytyy sanoa, että Candy Crushhan on niitä isoja mobiilipelejä. Se tuli Windows 10 mukana. Se on ihan hauska, mutta mä tykkäsin jo ennestään Bejeweledista ja se on käytännössä sama, joten se nyt ei ole yllättävää, että mä tykkäsin siitä. Okei, on tällä ihan vissi pointtikin, että haluamme lisätä yksityisyyden suojaamisen tietoisuutta peliyhteisössä. MadCrockin toteutus on erinomainen osoitus kekseliäisyydestä ja yhteistyö auttaa mobiilipelaajia kiinnittämään huomiota yksityisyyden suojaamiseen, sanoo F-Securen kuluttaja tietoturvasta vastaava johtaja Samu Konttinen. Sitten se on F-Securen muistuttaa tiedotteessaan viimevuotisesta paljastuksesta, jossa kävi ilmi, että Angry Birds ja monien muiden mobiilipelien pelit vuotavat tietoa NSA:lle. Joo, mutta kaikki vuotaa tietoa NSA:lle, se ei ole mitenkään kauhean yllätys. Mutta sä tuut ostaa sitten Just Cause 3. Aha. Koska mä en voi pelaa sitä, koska mulla ei ole PS4 eikä Xbox Onea. Ei ole mullakaan. Ei, mutta se on tietokone. Erikoinen logiikka. Jos sä haluut pelata jotain peliä mun tietokoneella, niin sun pitäis hommata se peli. No, se on hyvä ottaa puheeksi aiheita, jos ei ole tutustunut itse yhtään. Siis Just Cause 2 mulla on. Se niin on lysti. 2 on ihan sikakova. Mut siinä on vaan se ärsyttävä puoli, että ennen kuin sä niin kun saat haltuun noita näitä tukikohtia tai niitä. Mm. Oh, boss fight. Jumalauta. Oh, boss fight. Zombi karhu. Aika. Onko toi nyt reilu? Aika suolasta. Se pitää kyllä tappaa. Olettaisin. Toivottavasti sit sinä juoksisin. Oi, kun se sipsuttaa söpösti. Ei nyt ole aikaa sympatialla. Paitsi, että siihen alkaa tulla reikiä. Ei siinä ollut koko ajan noin semmoinen reikiä. Eikä ollut. Ei tässä ole niin edistynyt grafiikka. On, siihen tuli reikiä. Kato. Siinä kylki lähtee. Mut hei, puhuttiinko me siitä aikaisemmin, että noin... No siis räppiä ja akun. Xbox 360 pelit tulee yhteensopivaksi Xbox Onelle. Joo, siis osa. Niin, osa. Joo, puhuttiin. Okei. Okay. Nyt sit mä oon turpa kiinni. Mut niin, Just Cause 2, että sun täytyy tappaa ihan kaikki ja tuhota silti ihan kaikki. Joo. Se on aina silleen, että siellä on joku yksi, jota ei löydä. Niin, yksi... No joo. Mä kyllästyin siihen, siksi mä en oo pelannut sitä kovinkaan pitkälle, vaikka periaatteessa se pelimekaniikka on ihan hauska ja se grappling hook ja tällaiset. Niin, me puhuttiin, ennen kuin aloitettiin, niin me puhuttiin G2A:sta. Niin joo, mä olin ihan pähkinöinä siitä. Joo, eli G2A, mä oon ollut tietoinen siitä aikaisemmin, koska ne mainostaa aika aggressiivisesti. Missä se on sua mainostanut?
ihan joka paikassa, niin kuin YouTubessa ja niin, sivustoilla ja muualla. Mulla on noi mainosestot. Niin. Tota, siinä on, siis mä en lähtenyt siihen mukaan, tai mä en halunnut ottaa niihin kantaa, koska mulla oli, tai siis jotenkin se oli epäilyttävää. Siellä oli kauhean halvalla Steam-pelejä ja muita softa-lisenssejä, niin kuin esimerkiksi joo. Windowsia tai muuta. Ennen kuin mä siis, sit mä jossain vaiheessa mä oikeesti otin selvää asiasta, että mikä tää juttu oikeesti on, että onks tää niinku, niin se on siis semmonen, että ne ostaa bulkkina Steam-avaimia, ne saa alennuksen ja sinne myy ne halvemmalla eteenpäin. Elikkä se on vähän niinku isot kauppaketjut saa alennusta bulkkituotteista, ne ei välttämättä myy sitä halvemmalla, mutta ne on saanut sen halvemmalla, mutta nää myykin sen sit halvemmalla. Ja sen lisäksi siellä on näitä niinku community offers. Elikkä ne on niinku, että yksityiset ihmiset voi myydä siellä omistamiaan lisenssejä. Ja ne sitten hinnoittelee ne sen mukaan, ne on saattanut saada sen ilmaiseksi jostain avaimen, koska niin kuin ihan laillisesti. Tai sinne on ostanut sen jostain alennuksesta tosi halvalla ja sitten myy myöhemmin, kun se alennus on mennyt ohi. Tai sitten on käynyt niin, että ne on ostanut jonkun pelin, ne ei ole asentanut sitä tai ne ei käytä sitä koodia. Ja sitten se onkin vaikka paska se peli. Niin ne myy niitä aika halvalla. Et esimerkiksi sen takia nyt Batman Arkham Knightia saa PC:lle tosi halvalla. Sitä lisenssiä. Häh? Niin sitä ei digattu. Sitä ei digattu ja se otettiin pois jakelusta, koska se on niin rikki se PC-versio. Se otettiin kokonaan pois tiimistä, niin, mutta sitä sä et voi ostaa sitä, mutta jos sillä on jo koodi. Niin, mä en tiedä, saat sä ladata sitä, mutta sä omistat sen sitten, kun se tulee taas. Se tulee ensi vuoden alussa kuulemma. Ja sitten tota, Formula 1 2015kin on siellä varsin halvalla, koska sekin on niin rikki, ja mä oon jopa miettinyt, että pitäisikö ne hommata, mutta se on niin rikki, että mä en tiedä, mitä mä sillä tekisin. Joo, täällä vissiin todennäköisesti myydään sitten jotain Adobe-lisenssejä kanssa, koska tässä on niinku tää price rate, niin tota, hinta oli tässä nyt niinku... Haarukka on niin kuin maksimissaan 678 euroa. Joo, mutta se voi olla joku, en mä edes katsonut, onko siellä mitään niin kallista. En mäkään, mutta siis se on tässä hintakattona. Niin. Mutta siis joo, sä sanoit, että tätä löytyy myös halvemmalla, mutta niin kuin, että mä olin ihan niin kuin hämmästynyt, että Windows 8.1 Pro 36 euroa. Joo. Ja sekin on, no just, sit se on myös OEM-lisenssejä, jotka on silleen, että toimiiko se vai ei, niin se on sitten eri asia. Mutta, miten niin toimii sitten tai ei? No, jos sulla on joku kone, jonka sä oot ostanut, ja varsinkin nykyisin, kun tohon on, BIOSiin on rutjattu se jo valmiiksi se lisenssi, niin saattaa olla, että se kattoo, että ei, se on mikään, sä oot tätä rakentanut, tätä konetta. Okei, okay. Platformeja, Origin, Steam, Xbox, PSN, Apple, mikä on Gameforge? Gameforge. Mä en oo ihan varma. Tai Battle.net. Battle.net on se näytöskuva. Niin noin niitä eri palveluita, mihin sä voit ostaa tuolta. Niin on, mutta siis mitä ne on? Siis ne on eri alustoja vaan. Battle.net taitaa olla... Mä en oo kuullut koskaan noista. Battle.net tai... Enkä Desurasta. Desura on se, mikä just meni konkurssiin, ei kannata ostaa. Se on se, me puhuttiin tässäkin, että se on mennyt konkaan. Se on se avoimen... Avoin Steam. Okei. Okay. Ja sitten Uplay ja GOG. Joo. Ja niin kuin... Battle.net mun mielestä sama... Olisiko ne World of Warcraft? Mä en ole ihan varma. Niin kuin Pii sanoi, niin alustoja, mihin näitä voi ostaa. Joo. Ja, tota, ja siellä on siis, kun on näitä community offersseja, niin siinähän olisi se vaara, että joku on heittänyt sinne jonkun koodi, joka, lisenssi, joka ei toimi. Tai... on muuten jotenkin, sä voit eurolla ostaa siinä tilauksen yhteydessä noiden, oliko se G2A Shieldin. Joo. Mikä tarkoittaa sitä, että jos ei jostain syystä toimi se sun koodi, sä otat niihin yhteyttä, ne ostaa sulle sen koodin vaikka täydellä hinnalla, ja sinne laskuttaa sen siltä tyypiltä, joka on myynyt sulle sen virheellisen koodin, eli se on täysin riskitön. Joten kun mä kuulin kaiken tän, niin mä olin silleen, että okei, kuulostaa siltä, että kyllä tota noin... Mut... Katsotaan, mihin asti ollaan päästä. Mä käytin äsken mitkä noita niin kuin alustat, mitkä noita jakaa.
tai mitkä nyt sä sanoitkaan niitä, niin tota, eihän mikään noista pelipalveluista, niin noita, ai niin, mutta kun sen lisäksi on näitä yksityisiä henkilöitä. Niin. Joo, joo, no niiltä on nää sitten vinukkalisenssit. Siis suurin osa on noista on tota, noita community offers. Okei. Okay. Elikkä ne on jotain myyjiä X. Huhu, eurolla 2 päivän trialin Xbox Live. No niin. Oho, meidän auto on tosi pahassa kunnossa. Nyt korjataan. Voi paskaa. Mitä? Niin, että tulee vaan aika kalliiksi, jos täällä rupeaa shoppailemaan. Niin, se on kun on halpua, että oli paljon tarjolla, niin se tulee usein kalliiksi. Mä en oo ostanut sieltä vielä mitään, mutta ajattelin, että okei, ehkä mä voin. Siellä on siis tämmösiä, se mitä ei ilmeisesti kannata, ei onnistunut kummikaan, jumalista. Kerro ihmeessä ennen kuin mä ostan. Tota, siellä on niitä sellaisia 5 tai 10 lisenssin paketteja. Niitä ei kannata kuulemma ostaa, koska ne tulee randomizerin läpi, joka tarkoittaa, että sä ostat vaikka 10 peliä, joista yhdestä pelistä tulee siinä paketissa 4 lisenssiä ja toisesta 3 lisenssiä samaa peliä. Ah, tota sä oot kertonut mulle sillä aikaisin. En niin, koska mä halusin kertoa sen sulle niin, tänne ohjelmassa. Mä sanoin sulle, että puhutaan tästä ohjelmassa. Just Cause 2, 3,24 €. Mä itse asiassa ostin sen Steamista sillä hinnalla. No, meidän auto on tosi pahassa kunnossa ja mä en oikein tiedä, mitä asialla voisi tehdä, kun autoshop. Vaiha auto. Ei voi. Mutta me voidaan ostaa riperseä. No siis täältähän me voidaan, sulla kun on niin tykkikone nyt, niin me voidaan tota... Joo, osta vaan. Kyllä se mulle sopii. Niin no, näillä hinnoilla mäkin voi ostella sulle läjän pelejä. Ihan tosta vaan. Euro Truck Simulator 2, 5,50 €. Kyllä. Se mulla on jo. Tiesitkö? Hei, tämähän on hyvä tarjous. 20 dollarin tota, Steam niinku, rahaa. 21,93 €. Joo, silloin joskus vähän haas. You must cross a horde of zombies. Mitä tehdään? Sniikataan, se on aina toimi. Okei. Tapetaan kaikki. Break out guns. Yeah! Ne animaatiot on... Ah! Me menettiin kauheasti kuteja, mutta siinä kaikki, joten se ei ollut niin vaarallista. Ah. Niin, onko sulla se Tomb Raider? On. Okei, okay. Paljon se maksoit? You have find some money in their pockets that they had forgotten about. Ei ois kallis. No ei oo kallis, mä maksan tästä kyllä enemmän, vaikka mäkin maksan sen. Täällä oli 5,21 €. Joo. Järkkyy. Mä oon ihan... Jaa! The muffler falls off, jälleen kerran. Onkohan... Joo, meillä oli. Jos sulla ei olisi, niin saisit ollut pähkinönä tästä Walking Deadistä. 3 €. Joo, se on se eka kausi. Sen mä oon pelannut aikaa. Erkka was holding the map upside down. You go an hour out of the way. No se ei oo vaarallista. Mä oon vaan huolissani. Ei kun, niin mä maksan näistä korjauksista. No niin, ei meillä sitten oo mitään hätää. You find some roadkill, it's probably safe to eat. Ruokaa meillä on aika hyvin. Rahaa ja bensaa vois. Jostain taikoa. Sit kun tulee zombie activityin low, niin sit mä pysähdyin ja lähden etsiä kamaa. Mut silloin ei kannata, kun on paljon. You found some wild fruit, eli lisää ruokaa. Bernie is digging with 24 food and accidentally ruins it. No ei meillä pois heitettäväks olis ruokaa. Nyt sä luot siellä niitä pelejä, vaikka mun pitäis käydä läpi uutisia. Last of Us remake Pleikka neloselle, niin 10 €. Joo. Se on jo aika. Ja uutisia. No tässähän on niin paljon uutista, että... Pörnillä on kuumetta, no se ei oo vaarallista. Tai ainakin toivon, että se ei oo vaarallista. Konsolipelejä tehdään Suomessa edelleen vähän. Mobiilipeleissä kilpailu on koventunut. You're dead when you don't get what you want. And hand! You get exp. Hand! No! Ei, mutta me löydät 60 ruokaa. Ja mulla tuli heti viittaus tohon Left 4 Deadiin tossa. Tossa käsin. 4 sormaa. Joo. Yeah. Juha makes small talk. Niin siis...
Jokun aika sitten niin... Zombie activity low, stop. No itse zombeista puhellen, Zombie U. Niin. Miun Zombie U, niin tota, tulee muille alustoille. Eihän kukaan halunnut sitä edes Wii Ulla. No minä olisin, se on meinasi olla peli, jonka takia mä meinasin ostaa Wii U. Onko se hyvä peli? En minä tiedä, mutta siinä vaiheessa oli kova. Sitä nimittäin saa ihan helvetin halvalla. Mä oon välillä miettinyt, että nappaisiko sen kyytiin, mutta sit mä olen ollut sille, että tää on varmaan paskapeli. Koska mulla on vähän toi mun Wii U on maannut tossa käyttämättömänä, koska ei sillä oikein löydy mitään pelejä, kun tai ne on niin kalliita, että ei niitä oikein malta. Ja sitten okei, nyt mennään jo uutisista niin pitkälle, että tuota, tulee vanhat uutiset vastaan, miten me ollaan jo käsitelty. Mitä sä sanoit äsken? Mä rupesin lukea näitä. Wii Usta. Niin, niin, mulla toi vähän maannut tossa käyttämättömän. Mut siis, se... Mikä sen pelin nimi on? Se suosittu ammuskelupeli sille. Toi, mille vai? Niin. Splat. Splatoon. Niin se on... Joo. Se on niin suosittu, että... Oot mennä nostaa. Niin ja siis, mut siis mä kuulin, että se on myynyt niin hyvin, että joka kuudennella Wii U:n omistajalla on se peli. Okei, mä toivoisin, että se siirtäisi tuon Wii U-ohjaimen tuolta pois. Mistä? Tuolta? Niin. Miksi? No, mä veikkaan, että noin DualShockit ei tykkää hyvää siitä. No ei siinä ole kyllä paljon painoa. Ei siinä ole yhtään painoa. Mut asiaan. Mihin asiaan? No saatiin hyvät vaihtokaupatkin tehtyä, se oli hieman. Niin, mä olin vähän innoissani, ui vitsi. Joo. Tietty, kannata tuohon nauhoittimen viereen heitellä tavaraa. Kuuluu aika hyvin nauhalle. Niin, siis on tullut markkinoille semmonen, siis tämmönen adapteri, jolla sä saat niin kun muiden, no okei, näitä on ollut hyvin pitkään jo, mutta niin kuin näille uudemmille konsolille, tai no uudemmille ja vähän uudemmille tai vanhemmille siis, niin saat toisen pelikonsolin ohjaimen toimimaan toisella pelikonsolilla. Joo, siis Wii U tukee no tietysti Wiin ohjaimia ja sitten Smashissa se tukee myöskin GameCuben ohjainta, mutta ei missään muussa pelissä. Mä puhun eri jutusta. Okei. Okay. Siis semmonen adapteri. Adapteri? Adapteri. Se maksaa jotain 50, niin semmonen adapteri, että sä voit pelaa niinku Xbox Onin ohjaimella Pleikka 4 ja Pleikka 4 ohjaimella Xbox Onea ja mä en sit tiedä, pystyykö tyyliin Pleikka 3 pelaa Pleikka 4 ja Pleikka 3 Onea ja tämmöstä. Mut siis kun siinä on pissipointti mulle sen takia, että koska mä en siis siedä yhtään pleikan ohjainta. Mutta siellä on paljon pelejä, joita mä haluaisin pelata. Ja mä oon ostanutkin semmosen Xbox kopion pleikkarille, mutta se oli ihan paska. Se oli jopa huonompi kuin se pleikkarin oma. Ja ei ole tullut sillä pelata. Mutta oletko kokenut Pleikka 4 ohjainta? Joo. En ole joo, oon. En tykännyt siitäkään. Joo. Niin 50 sinänsä siitä, että sä saisit sen pelituntuman tosi mukavaksi, niin ei sinänsä paha. Saman verran maksaa konsolille pelitkin uutena. Niin. Suolainen hinta, siis sairaan suolainen hintahan se on, mutta siis niinku... Se siinä on ongelma, kun tossa, aina kun mä mietin Wii Ulle, että hei, tähän voisi olla hyvä peli, se maksaa 5-60, mä oon sille, en maksa 50-60 pelistä. Et se on yksi asia, mikä niinku PC-pelaaminen on vähän, tai vähän enemmänkin on saanut itsensä tottumaan luksukseen, että pelejä saa halvalla. Joo. Ja mä oon jotenkin silleen, että ei...
Meillä loppuu kohta bensa, täytyy pysähtyä. Miettii sitä varmaan. Katsotaan ensin tää. Here flies Fred fell on his head, kept in a hole, now he's undead. Okei, tuleeko käsi? Tuli käsi. Niin siis tää käsi on varmaankin ihan tietoinen suora viittaus. Niin, siis sitä me, sille mä just nauran. Et kun tässä on ollut niitä montaa viittausta eri juttuja. Mä en oo vielä löytänyt muita kuin sen Shaun of the Deadin ja ton Left 4 Deadin. Joo. Mun niin, se on Splatoonissa myöskin, että se on halvempi. Kun Here Lies Jennifer Jackson. Halvempi kuin mikä? Kun noi ihan normihintaiset konsolipelit. Splatoon? Joo. Se on jotain 30, 25 euroa. Joo, ja Nintendolla on se persemäinen juttu, että ne maksaa kaikki, aina, uutena, vanhana, niin paljon. Joo, mutta se ei maksa kauhean paljon. Niin, mutta miksi Nintendolla? Miksi? Sen takia, koska Nintendo on tykätty ja ne saa myytyä niitä siitäkin huolimatta. Se on kaupassa, kun näitä Wii-pelejä on uudelleen julkaisu, niin nekin on, no ei ne on niin kalliita, mutta maksaa ne kuitenkin niinku 2-30. Siis mitä uudelleen julkaisui? Siis Wii-pelien uudelleen julkaisuja tai tällaisia niinku. Niin tolle Wii Ulle vai? Ei, kun ihan niitä tota noin. No niinhän ne on kaikkia. Kaikissa konsoleilla uudelleen julkaisu. Niin, mutta niitä on enemmän kaupassa kuin tota noin muuta, että yleensä, että esimerkiksi tuolla on, ne on niinku näitä collectors, ei collectors edition, ne on tällaisia niinku, no kuitenkin uudelleen julkaisu. Joo, niillä muillakin, mutta siis yleensä ne on selkeästi halvempia sitten kun ne tulee, mutta Nintendo ei ole. On ne halvempia, mutta ei ne ole niin halpoja kuin muilla. Mut niinku, kun ostellut paljon noita käytettyjä pelejä, niin Pleikka kolmoselle ja Xboxille niin pelit maksaa vitosen, kympin, tätä luokkaa. Ja kymppi on siis vitosella saa halvemmallakin, vaikuttaa 3 euroa, siis ihan Huutonetissä ja Torissa ja tämmöstäkin. Ja tota, mut sitten kun ottaa Wiin, okei, Wii on, no itse Wii on uudempi kuin Pleikka kolmonen. Ja Xbox 360. Eikö se tullut vasta niiden jälkeen? Mä en muista. Mun mielestä se tuli niiden jälkeen ja vielä niinku paljon rajallisimmalla tota spekseillä. Ja sitten sille kanssa haukuttiin, että miten se tuot tän näin myöhään ja sitten näin huonoilla. Niinku. Eiku hetkinen. Mä en muista kummin pääsen, niin, mutta siis samoihin aikoihin, koska ne kuitenkin niin oli. Mut siis käytettynä 360 tuli aikaisemmin, musta Leikka 4 ja Wii tuli aika samoihin aikoihin. Mä löydän vaan ruokaa, mä haluun bensaa, perkele. No itse asiassa kyllä niitäkin saa vitosella, mutta niinku muuten ne on lähinnä kymppiä siitä ylöspäin. Niin. Sen takia Nintendo on paskamainen keräilykohde. Kaikki haluu Nintendo-pelejä, niin sitten niitä ei oo missään. Mä tein. Sä luulit, että sä tuut tuolta ylhäältä. Ei, kun mä luulin, että mä voin kävellä pois, mutta mä voin. Joskus se toimii. Oikeesti? Joo. Mä veikkaan, että sulla on vaan aika loppunut siihen. Saattaa olla, että mulla on onnekkaasti. Mutta siis mä astin ton Gamecubein, ei Gamecubein, vaan Gamecubeille ton Super Mario Sunshine. Se on ihan huippupeli. Niin, siis se pointti oli siinä, että mä sain se suhkot edullisesti. No ihan helvetisti ruokaa, mutta ei yhtään bensaa. Miksei kukaan halua vaihtaa ruokaa bensaa? Ja se suht koht edullinen oli 18 euroa posteilla. Mm. Eli ei niin halpa. Mutta se oli just tämmönen joku, mikä se oli, tämmönen niinku pelaajien valinta tai joku vastaava painos. Että sillä lailla. Siis kun mä koitan löytää sen, mikä se on, missä on. Player's Choice! Nyt menee vähän heikosti, kun mut siis kun sä puhuit näistä uudelleenjulkaisuista, niin noita vanhoja Nintendo-pelejä, siis hän on julkaistu niinku uudemmille konsoleille, niinku tosi pitkään. Nintendolla. Mm. Just niinku Super Mario, New Super Mario ja niinku
okei, New Super Mario on eli... Se on uusi peli. Se on uusi peli. Mut siis niinku on näitä niinku semmosia, joita on niinku GameCuben ajoilta tyyli niinku tuotu uudestaan. Mm. Esim... näitä Zeldoja on tuotu uudestaan. Joo. Viille. Okei, siinä on... Se on sama peli, mutta niinku... Esim... taistelumekaniikka toimii sillä nunchalla. Tai siis sillä... dildoilla ja sitten tota tämmöstä eroa. Mut Mario Sunshine ei oo tuotu. Joo, ei Mario Sunshine on vähän... Miks? Se on ihan sika niinku fanitettu yksilö. Itse asiassa se on kaikkein vähiten. Oikeesti? Mainline Mario-peleistä joo. Ah, mut jaa. Silti, siinä on joku, että siis jotenkin... No varmaan sen takia se on ollutkin niin haluttu, koska sitä ei oo tuotu uudestaan. Niin. Et se on niinku... Nintendo jotenkin suhtautuu asiaan huonosti. Niin se ei vissiin tykännyt. Ne ei ollut tarpeeksi myytyjä vissiin siitä. Niin, siis Mario ei ole myynyt 2D-Marioiden jälkeen. Noin 3D-Mariot ei ole koskaan myynyt yhtä hyvin. Sen takia toin nämä New Super Mario Worldit ja tällaiset takaisin 2D. Siis mä nimenomaan tykkään enemmän niistä 3D-Marioista. Joo, ne ei ole tota noin... Pääosin ne ei ole tota... Joo. Ne ei ole ollut yhtä suosittuja, eikä menestyneet. Aika jännä. Meinaan siis kumminkin niinku keräilypiireissä niin ne myy kaikkein parhaiten. No ei parhaiten, mutta siis niinku... on se mikä tahansa Mario, se on niinku tusina peliä kalliimpi. Niin, niin on. Koska se lukee Mario. No joo. Mut siis niinku... Ja myöskin Mario-pelit on yleensä laadukkaita. Siinä on syynsä, minkä takia Mario-pelit usein niin, mut maksaa. Minkä? Mut joo, tosiaan sen 18 euroa posteineen sain. Ja toi on ihan hauska, kun muutaman kerran sanonut sitten retro-peli. Jumalauta, Burnies It's Too Hard on True Fuel and Ruins. Et meillä on justiinsa pulaa ollut. Oh yeah, hieno graf... No niin, hetki menit klikkaa sen. Sä et ole yleensä katsonut aika niin. No nyt katon. Niin, niin tota... niin tuolla yhteisössä on tosi rento meininki sillä lailla, kun kysyy, että no ei ole nyt rahaa, voinko maksaa myöhemmin. Siis niinku annoin tietenkin päivämäärä ja sitten tällainen, että joo, ei mitään ongelmaa, maksa sitten. Niin sitten se lähettää sen jälkeen tietenkin, ei ennen sitä. Mut on siellä ollut semmosiakin, että saat maksuaikaa. Mut sit siellä myös katsotaan, että jos joku kusettaa, se lähtee saman tien pois ja musta maalataan niin pahasti, että se ei enää toimi missään. Voidaan myydä ruokaa, niin voidaan sillä... Ja hyvä sinänsä! Ei meillä paska vie. Joo, sä myit mulle tota noin... Sen... DS on pari peliä. Joo. Arva kuinka pitkälle mä oon päässyt niiden kanssa. No, onks sä edes lyönyt niitä koneeseen? Niin ne on edelleen siinä samassa paikassa, mihin mä jätin niissä. Oh yeah! Mä oon huono mobiilikonsoleissa. No mä oon siinä mielessä hyvä, koska... niin. No, mä oon niissä hyvä. Tai en mä niillä hyvä pelaamaan, mutta mä oon niitä kuluttajaksi hyvä. Joo, siis mä oon niin PC-orientoitunut. Mulla harvoin on PC:tä sen verran hyvä, että tota. Niin, sä dissaat sitä, minkä sä ostit multa, mutta se on oikeesti... Ei siis, siis joo, se on hyvä, mutta siis mä en varmaan osaa sit tehdä noita optimointeja, koska joo, mä siis mun pitäisi tulla käymään. Joo, tuu tekee mulle ne optimoinnit, koska mä en pyöritä sillä mitään pelejä melkein. Niin, sä... On myöskin se, että ei pidä tota... Mutta se myös on, että pelistä riippumatta voi olla tosi vanhakin peli, joka ei pyöri sen takia, että se on niin paskasti tehty. Siis sä et ole sanonut paljon mitään. Mä taas pystyin pelaamaan sille melkein mitä tahansa. Voisiko sille johtua myös muistin määrästä? Onko ei muisti vaikuta pahemmin peleihin? Yleensä se no kyllä, niin. No siis latausaikoihin lähinnä. Niin, mut kun ei mulla ollut ongelma latausajoista vaan siitä. So awesome, it killed me. Totta, mikäköhän se oli? Tuosta taisi olla vähän samanlaiset äänetkin, mitä tuossa Left 4 Deadissä. Mm. Mut joo, pitää tulla joku kerta kyllä käymään, koska se on hyvin outoa. Että siis
mehän aloitettiin tämän sarjan tekeminen niin sillä ja ihan hyvinhän tässä pystyi pelaamaan. Ei siis, ei voinut tehdä silleen niin kuin nyt, että oli peli mikä tahansa, niin kaikki grafiikka-asetukset kaakkoon ja sitten mennään. Yeah. Että siinä piti hakea niitä. Mutta tota, kyllä sillä kuitenkin siis, aina kyllä sai. Siis pikkasen vanhempia pelejä niin kuin ihan kirkkaasti menee. Jaha. Tai no. Kun pääsee pidemmälle, niin näitä alkaa tulla. Pan! Yes, ruokaa melkein luulen. Oi, älä paina vielä. On se kaunis. Hei, tuolla oli... taas yksi viittaus. Tuohon, mikä peli... Eikö, mikä leffa se on? Planet Terror. Ai, mutta sä et tykkää siitä. Planet Terror. No, et niin, koska se on ton Tarantinon leffa. Planet Terror. Taidaan vetää taas nimet ihan... Joo, siis joo. Mikäs se oli? No, mä menen katsomaan. Taas löytyy rahaa ja ruokaa, mutta ei löydy mitään, mitä mä tarvitsin. Minäpä katon. Siinä oli rynnäkkökivärillä. Tai nainen, jolla oli amputoitu jalka ja se oli korvattu rynnäkkökivärillä. Varasti Evil Deadissä. Oh yeah! Ja heti ensimmäinen, kun avaan IMDb, niin siellä on Tarantino uusimman leffan trailerin. Oh yeah! Se on niin sairas mies, että... Huhhuh. Ootko sä nähnyt sen mun videon, minkä mä tein Tarantinosta? Videon? Niin. En. Se, missä mä haukun sitä. Okei, se on mun kaikki videot Tarantinosta. Tai siis kaikki... Ei se, siis sinä ja Tarantino, niin sä haukut vaan Tarantino. Niin. Sen mä tiedän. Eli periaatteessa mä oon nähnyt jo sen. Näkemättä. No et ihan, se oli semmonen... Siinä on tuotantoarvoja ja kaikkea. Okay. Jos on aikaa, niin mä voin näyttää sen sulle. Joo. Mä tykkään Tarantinosta, niin ei taida olla aikaa. Joo, oota mä katon sulle sen nyt. Niin, mutta siinä perustelen hyvin. Semmoinen Grindhouse, semmoinen niinku elokuvasarja. Joo, sen mä tiedän. Kyllä se on Planet Terror. Ai se on Planet Terror. Joo. Okay. Joo, Planet Terror ja Dead Proof, niin se on toi Planet Terror. Ja Death Proofin mä itse asiassa tiesin, mutta joo, Planet Terror. Toi oli siellä okay. Bensaseman katolaiskin. Joo. Siis kun se on vaan väkivaltapornoa, mä en erityisemmin välitä väkivallasta, enkä mä erityisemmin välitä pornosta, niin se ei tarjoa mulle mitään. Mun video on kyllä englanniksi. Että... Niin, no kyllä mä itse asiassa muistan sen, mutta se on varmasti yksi syy, miksi se on jätetty katto. Jos mä näytän sen sulle, niin mä voin kääntää. Suomita. Bike gang! No niin. Joo, se on kyllä totta, että toi... Siis... Tarantino on kyllä irstas jätkä. Ai niin, että sä voit katsoa kuvia samalla. Kyllä mä katson. Siis... Ootko sä kuullut sen Kinosilmäjakson, missä me käsiteltiin Tarantinoa? Kyllä mahdollisesti. Siis mä suostuin sitä varten katsoa kaksi Tarantino-leffaa ja sit mä oon nähnyt osittain Kill Bill 1. Niin okei. Siis Pulp Fiction... Ei se edes ollut niin kauhean paska. Siinä oli musta ihan... Siinä oli ideansa. Ennen asetta. Joo. Mutta... Sitten katsottiin Inglourious Basterds ja se oli ällättävin leffa ikinä. Vitsi mä dikkaan siitä. Siinä on vaan niinku... Siinä vaan tapetaan ihmisiä, ei siinä ole mitään muuta ideaa. Mä en... Mutta itse asiassa se oli melkein vähiten väkivaltainen leffa Tarantinon leffoista. Niin, mutta silti siinä vaan tapetaan ihmisiä, eikä tässä siinä ole mitään muuta ideaa. Niin... Paitsi että se osoitetaan, että niin kuin juutalaiset olisi ollut ihan yhtä psykopaatteja kuin natsit. Itse asiassa mä en koskaan ajatellut sitä tuolta kantilta. Tämä ehkä kertoo jotain meidän... Niin kuin, populaarikulttuurin makueroista, että Profan mielestä se oli hirveän hauska juttu, ja musta se oli niinku osoitus siitä, kuinka ääliömäinen se koko paska on. Oi, oi. Mut siinä oli ihan sika hyvin näyttelijäsuorituksia. Joo, siis varsinkin se... Walk. Vitsi. Mä oon niin paska nimissä. Oikeesti mä... Niin mäkin. Ja sitä aina kun mä jään miettimään nimiä, niin sä sanot mulle, että sano vaan. Siis oikeesti, mulla meni pitkään oppia edes mun vaimon nimi. Sä...
tuhosit 70 ruokaa. No ruokaa meillä on ihan saatamasti. Mikä se leffa nimi oli? Inglourious. Inglourious Basterds. Siinä on se Christopher Waltz. Just se. Se on hyvä. Se on ihan sika hyvä. Se ei tarkoita, siis monissa paskoissa leffoissa on hyviä näyttelysyrityksiä. Se ei tarkoita, että ne ei olisi yhtään, tai ne ei olisi niin, tai ihan yhtä paskoja ne leffat. Hei, tykkääksä ranskalaisista leffoista? No se on aika iso yleistys, mä tykkään. Niin se on sama juttu, kun mä kysyin, mitä mä kysyin. Tykkääksä niin, sarjakuva filmatisoida? Niin, se on niinku, no. Mut se ei ole niin iso yleistys kuin ranskalaiset. Aika samaa sarjaa, mutta joo, ranskalaisia elokuvia on enemmän kuin sarjakuvaleffa. Sitten seuraavaksi kysyt, että kysyn, tykkäänkö mä ranskalaisista sarjakuvafilmatisoinneista. Mä en ole kyllä nähty yhtään semmoista. Kyllä niitä on. Mut hei, kohta on tulossa venäläinen sarjakuvafilmatisointi. Ei itseasiassa. Korjaan, se oli supersankari filmatisointi. Okei. Okay. Niinku, vähän niinku vastalausen näille Marvel-leffoille. Mä odotan sitä. Venäläisillä on tällä hetkellä aikamoinen. Kuinka kauan me ollaan menty? Me ollaan menty 1,5 tuntia. Oho! Jumiamme. Mä muistan, että tää on näin pitkä peli. Tää ei nyt liity asiaan mitenkään, mutta on pakko etsiä se leffa. Vuonna 2016 ilmestyvä Guardians on Venäjän vastine Hollywoodin supersankari Kiimalle. Hei, 15 scrap, kyllä me voidaan korjata meidän auto. Mut niin, sitä täytyy löytää muffler, se on. Se on hieno, kun tätä varmasti tota, kato, kun venäläiset kun tykkää näistä kyrillisistä aakkosista, niin se on hieno lähteä etsiä tietoa tästä leffasta. Niin. Osaatko sä lukeen kyrillisiä? Chasin Niki. Noni. Eli Guardians. Supersankari elokuva, joka kertoo kylmän sodan aikana luoduista supersankareista. Tiedätkö semmoisen ohjaajan kuin Sarik Andreas Syanin? En. Ohjelmassa elokuvassa esittää Anton Pampushy, Sanjar Mediev, Sebastian Sisak, Alina Lanina, Stanislav Shirin. No en mä jaksinkään näitä, mutta joka tapauksessa. Ei ole tarkkaa julkaisu ensi iltapäivää, mutta... Joo. Sitä odotellessa. Nyt me saatiin auto taas kondiksen, mutta meidän silti odottaa, että tulisiko hyviä diilejä. Mutta joo, mua kiinnostaa tietää, miten toi Windows 10 on toteutettu Xbox Oneilla. Siis sehän tulee siihen. Niin, no luultavasti siihen tulee joku. Mutta siis miten? Käyttöliittymä päälle. Samalla varmaan näyttää aika samalla. Kuin nykyäänkin. Niin. Siis Xbox One vai Windows 10? Xbox One. Niin. Ah. Oho, Pörnin. Pörnin osuu. Joku ampuu vahingossa Pörniä. Pörni ja Erkka on vähän huonossa kuosissa. Oho, you suddenly find yourself surrounded by zombies. No niin, nyt täytyy tapella. Hei, kato, ihan uudenlainen pelimoodi. No on. No niin kuin kaikki muut alkaa olla niin huonossa hapessa. No. Jännitys on niin kova, että... Proffakaan ei sano mitään. Ja kun mä kattelen tota, että... Tää on hauska, kun sun pitää heiluttaa hiirtä sun takana, että sä tähdittäät eteenpäin. Joo. Se olisi vähän liian helppoa, jos mä vaan työkkäisin tai mut toihin ja sit se ampuu sen. Niin, no siis mä ihmettelen ylipäätänsä, että sun hiiri näkyy tässä. Ei, mutta kun tässä on painettavia kohtia. Mm. Joo. Mut siis näissä kohdissa, niin mun mielestä se pitäisi olla hiirin näkymättömissä. Oh, dystopia. Las Vegas.
Mut me ollaan menty 1.5 tuntia. Olisiko se tässä? Me päästiin aika pitkälle. Vai haluatko mennä loppuun asti? Mä en jaksa. Ei me. Tapa joku. Okei. Okay. Teistä. Meistä. Ai sä voit tappaa oikeesti. En mä tiennyt, että sä voit vaan tappaa. Oi vitsi. People down proffa. Ne tappaa muutkin. En. Ei meidän tarvinnut tappaa kuin proffa. Nyt tää on täydellinen. No tapa Juha, se ei oo näkynyt missään välianimaatissa. Onpas. Missä? Se onko se paskonut verta? Ei, mut se... Ei kun se leikki niillä jollain. Niin. Proffa on gone. Mut se on ollut kaikkien hyväksi käytetty. Hyvä käytöksisin. Anna sille rangas. Ei, proffa on gone. Se riittää meille. Tässä tämä venähti vähän pidemmäksi, mutta seuraavaksi, tai sitä seuraavana, sitten kun lennetään simulaattorilla, niin sitten täytyy varata aikaa. Mutta tässä kaikki tällä tavalla, jättäkää palautetta, koska se on aina mukavaa. Ei kukaan koskaan kuitenkaan lähetä palautetta. Mutta podcast.tv, siellä on ohjelmia ja tällä kanavalla myöskin Pimeässä perjantai, mutta kyllä te sen tiesitte. Kiitos!